Joo, tässä taas. No, peruskoulut on jatkuu taas ja muukin koulutus on jossain määrin yrittää pääsyä normaaliin koronan jälkeen. Ja ongelmat on pikkusen tullut eteen tässä vaiheessa. Tässä on hieman opettajilta, ainakin Ilta-Sanomissa ja on niitä muuallakin ollut opettajien niin kuin, no, tällä hetkisestä tilanteesta. Eli koulutyö tuntuu olemaan vaikeampaa niin oppilaille kuin opettajille tässä vaiheessa, että opettajat, niin kuin sanoit, niiden työmäärät on lisääntynyt, että niillä on niin kuin, no, kaikkia alkaa niin kuin, mitä talonmiehen hommista aina sinne korjaajiin ja muihin vastaaviin, että se joutuu tekemään isomman määrän tehtävistä kuin aiemmin sinänsä. Ja luokkakoot ja muut on isontunut merkittävästi. Eli no, vaikka ikäluokat pienenee, niin silti opettajia on kai vähemmän sinänsä. Ja no, ne joutuu aikamoiseen rasituksen kohteeseen, kunnat säästää ja niin päin pois. Eli tässä on hieman tutkimuksessa, että yli puolet opettajista sanoo, että töitä on erittäin tai erittäin paljon tai liikaa, erittäin tai melko usein. Eli on tämä nyt aika kovaa stressiä sinänsä. Tämä koronatilanne ei varsinaisesti auttanut asiaa. Eli ja tässä on iso lasti tullut niitä. Samoin luokassa on kuin tämä inkulsio tai muita käyttäytyminen, että samassa luokassa on käytöshäiriöiset, kielitaidottomat ja ne muut vastaavat. Eli oppilaat, joilla on no, ongelmia. Sinänsä. Tämä ei ole kovinkaan hauska tilanne jossain vaiheessa. Tässä oli kaunis ajatus kai siitä, että jos se laitetaan tavallisten oppilaiden seuraan, niin siitä tulee vähän tavallisempi sinänsä. No, kenties se voisi joissain tapauksissa toimia, mutta useimmiten ei. Ja tässä on myös se niin kuin kaikkia kielitaidottomia ja muita vastaavia, että ei se niin kuin toimi ilman riittävää tukea ja kunnilla, jos ei ole tarjolla niin kuin sinänsä, että jos yksi oppilas lähtee riehumaan ja yksi opettaja vaan paikalla, niin no, kyllä se nyt vähän vaikeutuu se opettaminen siinä vaiheessa. Ja puhumattakaan koko tilanteesta sinänsä. Ja kun homma on ihan reilusti tässä vaiheessa. Ja mainittako, jos opettaja tekisi vaan sen, niin joidenkin mukaan sen, mitä lakisääteisesti tekisi, niin se olisi tietysti aika helppoa, mutta kun isommat määrä opettajista tekee tunnollisesti, koittaa opettaa lapsia ja muita päin, niin katsoo sitten kutsumustyönä. Niin siinä voi tulla vähän niin kuin hyvillä sairaanhoitajilla tietyllä tavalla. Ne ei jaksa, tämä palaa loppuun. Tai no, niille tulee se eettinen ongelma, että en mä pysty tekemään tätä niin hyvin kuin haluaisin ja mä poltan itteni loppuun tässä vaiheessa. Ja opettajat on tässä hemmetin huolissa ja sitten erilaisia hankehumppaa tehdään tai muita vastaavaa. Ennen kuin edellisen sotkut on ennätetty siivota tässä vaiheessa. Ja tämä nykyinen digitalisaatio, niin kuin ne välittää älypuhelimisesta, että oppilaat tekee heti jotain puhelimella, mitä ei pitäisi. Ja useimmiten se on niitä oppilaita, joiden on erityisen tärkeää keskittyä opetukseen. No, mitä pakolla oppii, sen surutta unohtaa kai niin sanotusti. Ja tässä, että vanhemmat osallistuu enemmän hyvässä ja pahassa ja rumassakin kai sinänsä, että tämä on niinku opettajille karmea tilanne. Ja tästä on sitten niinku vähän jouduttu vastaamaan. Itse asiassa tässä opetusministeri Li Andersson on joutunut vastaamaan sinänsä. Ja hän korostaa itse asiassa, että perhetaustalla on aiempi voimakkaampi vaikutus. Ja tässä vaiheessa mun täytyy itse sanoa, mä puolustan Li Anderssonia ainakin tässä tilanteessa. Ja poikkeuksellista, mutta kyllä. Perhetausta on hemmetin vahva tilanne. Muistan, että onko se Theodore Roosevelt, minkä siinä oli, joka teki no, salanimellä, minkä Britanniassa kirjoitti, miten kun se tarkisteli työväen ja sit huonossa asemassa olevia lapsia ja sitten niiden vanhempia, yleisemmin yksinhuoltajia, naisia sinänsä. Niin, kun se kysyi lapsilta, että niin, niiden lapsia vanhemmilta ja tämä vanhemmalta tässä tapauksessa äidiltä, että haluatko, että lapset on koulutettu? Haluan. Onko sulla yhtään kirjoja kotona? Ei. Perhetaustan vaikutus näkyy aika vahvasti, samoin se lähipiiri ja muuta vastaavaa. Ja tässä voi ollakin sellainen tilanne, mikä itse asiassa onkin vähän mielenkiintoisempi. Kuten tässä puhutaan, jos kielitaidottomia ja muita vastaavia, jos se maahanmuuttajien määrä on niin kuin koulussa kasvanut, sitä on huomautettu, että sinne tulee vähän ongelmia. Joissain tapauksessa Ruotsin tasolla siinä, että voi tulla ryhmiä oikeasti kouluun häiritsemään, joita ei kuulu olla siellä.
se ei todellakaan auta opetustyöskentelyä yhtään. Pahimmassa tapauksessa luo ihan karmeen tilanteen. Ruotsissahan oli yksi puukotustapaus, jossa opiskelija hyökkäsi opettajan kimppuun. Eli ei kovinkaan hauska tilanne tässä vaiheessa. Äärimmäisiä, mutta kumminkin. Mutta tässä on se tilanne, mikä peruskoulussa alkaa tulla entistä enemmän. Jos ne oppilaat ei halua itse oppia siellä, niin ei sitä voi pakottaakaan. Ja tämä on huolestuttava tilanne. Ruotsissahan tilanne on mennyt siihen, että no, ulkomaalaistaustaisia, ne ei osaa puhua sitä maankieltä, ne ei osaa kirjoittaa sitä, eikä ne osaa laskea. Silloin ollaan aikamoisessa ongelmissa, koska nykyaikainen työelämä, ei siellä ole mitään käyttöä niille. Varsinkin jos ne olisi puhua edes niin kuin englantia tai muuta vastaavaa niin kuin yleismaailmista kieltä. Sitten ollaan ongelmissa. Ja tämä alkaa näkyä nyt Suomessakin tietyllä määrin. Ja tässä on se perhetausta oikeasti, niin kuin Li Andersson sanoi. Niin kuin sanoin, tässä asiassa mä puolustan häntä. Koska niin kuin hänkin sanoi, että poikien lukemisista, että 2/3 pojista kertoi vuoden 2019 aikana, että lukevansa vain, jos on pakko. Ja tämähän vaikuttaa hemmetisti. Jos ei lue niitä materiaaleja, mitä koulussa opetella, ei ole kiinnostusta siihen. No, sitten tuleekin mielenkiintoinen tilanne. Jos ei, mitä sen sanoo, mitä isot edellä, sitä pienet perässä. Jos vanhemmatkin on älylaitteiden tai muiden lumossa, lapset ei saa silmäkontaktia, niin kuin ne ei huomioi vanhemmat sitä. No, ei ne huomioi mitään muutakaan ne lapset. Ja niin kuin sanoin, tässä oli tutkimuksessa, että menee omia älypuhelimeita ja muita lukemaan heti, kun opettajan silmä välttää. Ja jos niitä pakolla yritetään opettaa, niin eihän sitä mitään tule. Mikä pakolla oppii sen surutta unohtaa. Tämä on se tilanne. Ja no, ei se koulu voi pakottaa ketään oppimaan. Ja kyllä se opettaja varmasti harmittaa. Ja kun on ylityöllistetty ja muita vastaavaa ja oppilaat on mitä on, niin sitten tulee ongelmia. Monitahoinen ongelma, johon selkeitä ratkaisuja ei ihan helpolla saada. Tai jonkinlaisia selkeitä olisi. Niin kuin se, että vanhemmat ja oma lähipiiri perheessä kannustaisi lasta oppimaan sinänsä. Oppisi nuorelle niin kuin, että tiedon ja muun. Meidänkin perheessä sinänsä lapsena suurin piirtein leikkikaluiksi annetaan niin kuin sellaisia kirjaimien muotoisia muovikappaleita ja muita, että opetetaan lukemaan, kirjoittaa, laskemaan ja muita vastaavaa. Meidänkin perheessä tai suvussa aloitti äskettäin taas yksi koululainen, joka menee eteenpäin. Minäkin päällystin kirjoja hänelle. Eli koulunkäynti otetaan vakavasti ja pyritään auttamaan. Mutta no, jos oppilaa ei halua, opettajat ylityöllistettyjä ja vanhemmat kai niin hirmuisesti pistä koulunkäyntiin, sanoo, että arvostaa, mutta ei osoita sitä omilla teoillaan millään tavalla. Niin, mitä odotat? Hemmetinmoisen sotku. Toivottavasti ei ihan Ruotsin tielle mennyt. Tässä kaikki. Jatko.